Okei, muutama täsmennys tuli tässä mieleen liittyen edelliseen videooni, jossa puhuin noista riippuvuuksista ja onko hyviä sellaisia vai ei ja miten me ollaan kaikki riippuvaisia loppujen lopuksi toinen toisistamme ja tästä maaplaneetasta ja niin edelleen. Mutta mä aloin miettimään tätä asiaa hieman pidemmälle sitten tästä non-dualistisesta näkökulmasta, minkä mukaan me ei olla oikeasti riippuvaisia yhtään mistään, että ei ole tällaista subjekti-objekti-suhdetta, eli minä versus muut, joka liittyy tähän dualistiseen maailmaan, jossa me koetaan olevamme erillisiä tästä kokonaisuudesta. Mutta nämä on molemmat niitä kolikon kääntöpuolia, jotka ovat samanaikaisesti olemassa. On olemassa samanaikaisesti ja sitten taas ei ole samanaikaisesti. Eli nämä on semmoisia paradoksaalisia asioita, jotka menevät yli ymmärryksen monilla, mutta saattavat tulla eteen tässä tämän heräämisprosessin yhteydessä, että miten voivat toistensa pois sulkevat asiat olla olemassa yhtä aikaa, mutta niin se vaan on. Ja otetaan tästä esimerkkiä, mitkä ovat sellaisia asioita, jotka ovat olemassa samanaikaisesti. No yksi oli tämä niin kuin ajankäsite, ajan illuusio. Sehän on todistettu tieteessä, että aikaa ei ole olemassa. Ja nykytieteilijät epäilevät ajan olevan myöskin vain tällainen aivojen luoma illuusio. Mutta samanaikaisesti me eletään tämmöisessä hyvin todentuntuisessa ajan kokemuksessa, jossa meillä on kokemus menneestä ja odotuksia tulevasta, ja me koetaan niin kuin tätä elämän matkaa lineaarisesti. Eli tässä voidaan puhua sellaisesta asiasta, joka on olemassa ja joka ei ole olemassa samanaikaisesti. Tähän monet tämmöiset non-dualistiset puhujat ovat kommunikointitavakseen tämän asian suhteen valinneet niin kuin käyttävänsä sellaista ilmaisua, että aika on ikään kuin näennäistä, että meillä on olemassa näennäinen aika, vaikka meillä ei varsinaista aikaa olekaan. Ja tämä näennäisyys pätee myöskin näihin riippuvuuksiin, kun puhuin tuossa, että meillä on niitä riippuvuuksia toisista ihmisistä ja sitten tästä maailmasta, niin todellisuudessa mehän olemme yhtä tämän maailman ja kaikkien toisten ihmistenkin kanssa, ei ole kuin se yksi tietoisuus. Mutta tässä meidän ihmisyyden kokemuksessa me koetaan monestikin olevamme erillisiä, koetaan olevamme subjekti-objekti suhteessa muihin. On minä ja on sinä ja on tämä minun keho versus äiti maa, eli on niin kuin asioita, jotka vaikuttavat olevan erillisiä meistä, eli voitaisiin sanoa näin, että on olemassa tällainen näennäinen erillisyys ja näennäinen riippuvuus, mutta loppujen lopuksi ei ole kysymys edes mistään niin kuin riippuvuudesta sinänsä, sillä ei ole olemassa tällaista subjekti-objekti-suhdetta varsinaisesti, koska me ollaan kaikki yhtä. No joo, viimeinen pointti, mitä tuli tässä mieleen, oli tuo, vastasin tuohon kommenttiin siitä, että kun kommentoja oli sitä mieltä, että esimerkiksi liikunta voi olla haitallinen riippuvuus myöskin, jos ei ole kohdannut, eli toisin sanoen juurikin sitä, mitä minä jo avasin tuossa edellisellä videolla, eli jos on kysymys pakenemisesta, eli keinosta paeta niitä omia tunteita, jos ei niitä ole käsitellyt. Totta kai liikunta voi olla pakenemiskeino, mutta toisaalta liikunta voi olla myöskin esimerkiksi oiva
trauman purkukeino. Mä tiedän ihmisen, jolle niin kuin lääkärit koittivat määrätä lääkkeitä hänen kärsiessään tämmöisestä posttraumaattisesta stressireaktiosta. Ja hän ei kuitenkaan halunnut alkaa minkäänlaisia lääkkeitä syömään, vaan ajatteli, että täytyy olla joku muu keino olemassa. Ja hän löysi liikunnasta tavan ja erinomaisen tavan niin kuin purkaa sitä traumaa ja löysi siitä sellaisen lääkkeettömän parannusvaihtoehdon itselleen. Löysi liikunnasta NS-pelastuksen tähän ongelmaan, eikä tarvitsenut näitä lääkärin palveluita. Se, kumpaan valintaan päätyy, vai olisiko päättänyt vaan hampaat irvessä istua sohvalla tekemättä mitään, niin ne ei tietenkään ole mikään sen huonompi vaihtoehto, mutta itse tiedän, kun olen kokeillut tätä sohvalla istumista ja seinään tuijottamista hiljaisuudessa tarpeeksi pitkään, niin olen myös havainnut sen, että se ei johda yhtään mihinkään. Sitten loppujen lopuksi, että jossakin vaiheessa, vaikka me niin kuin havahtuessamme niin kuin ajatellaan, että ei voi mitään järkeä yrittää tehdä yhtään mitään, jos me emme päästä mihinkään ja ei ole mitään lopputulemaa ja syy-seuraussuhdetta ja aikaa ja merkitystä ja mitään, niin voi tulla semmoinen hetkellinen motivaation puute itselläni. Tämä motivaation puute kesti niin kuin aika pitkänkin aikaa, mutta kuitenkin niin kuin nyt ei ole sinänsä mitään merkitystä, että niin kuin tekeekö vai jättää tekemättä, että periaatteessa tämä on vaan niin kuin tarkkailua siitä, mitä tapahtuu, mutta olen käyttänyt myöskin sitä vaihtoehtoa tosiaan, että pysähdytään ja havainnut, että tämä on ihan yhtä tyhjän päivästä. Ei me päästä karkuun itseämme, vaikka me mentäisiin salille tai vaikka me niin kuin yrittäisi sitten käänteistä taktiikkaa, että niin kuin istutaan sohvalla ja koitetaan niin kuin kurkistaa sinne omiin syvempiin syövereihin. Mutta joo, tosiaan tunnetyöskentelystä on myöskin paljon puhunut, on kokenut sen hyödylliseksi tässä eräässä vaiheessa elämää, erittäinkin hyödylliseksi sen, että pysähdyn kuulostelemaan ja katsomaan, että mikä siellä on niin kuin tämä kivuliaan tunteen tai ajatuksen taustalla tai ahdistuksen taustalla, eli käyttää tämmöistä feminiinistä parannuksen menetelmää niin kuin kohtaamalla omia tunteita, että nehän menettää sen voimansa asiat sitten, kun ne kohtaa, kun niitä varjoja katsoo, kun sinne pimeyteen sukeltaa, niin sehän niin kuin menettää voimansa, koska me eletään muuttuvassa maailmassa. Niin sitä sanotaan, että se mitä vastustat pysyy, mutta sitten kun se vastustus hiljaa sulaa hyväksymisen puolelle, niin sitten niitä muutoksia voi alkaa ihan niin kuin automaattisesti tapahtua. Toinen juttu, mitä mä ajattelin kommentoida, kun puhuin tuosta pelosta ja rakkaudesta, että miten ne voivat ohjata tekemään hyviä valintoja elämässä, niin oikeastaan sillä ei ole väliä, tulin lopputulemaan, että sillä ei ole oikeastaan väliä sinänsäkään joka tilanteessa, että ohjaako se pelko vai rakkaus niitä valintoja, jos se lopputulema on kuitenkin hyvä. Esimerkiksi jos puhutaan tupakoinnin lopettamisesta, että on potilas, jolla on vaikka niin kuin keuhkosyöpä tai hyvä todennäköisyys saada keuhkosyöpä tai pelkää keuhkosyöpää, niin hän niin kuin lopettaa sen takia, että hän pelkää sairastuvansa, niin silloinhan se pelko ohjaa niin kuin tekemään hyviä valintoja. Ja sama voi päteä myöskin muutenkin elämäntapamuutoksiin ja niin edespäin. Että en tiedä sitten, kun puhuin tuosta ortoreksiasta ja tällaisista, olen miettinyt sitäkin tosiaan, että kuinka paljon sitten tällaiset näkemykset johtuu siitä, että meillä on paljon kaikennäköisiä terapeutteja, ravitsemusterapeutteja esimerkiksi,
jotka eivät ymmärrä niinku kaikkia asioita, mitä esimerkiksi liittyy vaikka niinku raakaravintoon ja näihin kaikkiin ympäristömyrkkyihin ja terveyteen niinku kokonaisuutena, että sen on ainakin havainnut, että niin tämmöinen laitosruoka esimerkiksi, mitä syötetään syömishäiriöisille, niin se ei välttämättä auta. Nämähän on aika tehottomia nämä keinot, mitä tämmöisiin asioihin käytetään. Mä nyt mainitsen tämän syömishäiriöinkin, koska tiedän niin kun ainakin yhden ihmisen niin kun saaneen tästä raakaravinnosta apua syömishäiriöön. Nimenomaan niin kuin parantaakseen se suhteen ruokaan ja niin kuin vahvistamaan myöskin sitä luontoyhteyttä sen ruoan kautta ja niin edespäin, niin kuin saamaan paremmin yhteyden myöskin omaan itsensä sen kautta. Kun puhuin tuosta kokonaisuudesta, me ollaan mikrokosmos, maailma on makrokosmos, niin tosiaan minua kiinnostaa raakaravinnossa esimerkiksi tämä niin kuin parannuksen elementti, mitä ei täysin niin kuin ymmärretä esimerkiksi tämmöisessä länsimaisessa ravitsemustieteessä, jonka opit ovat myöskin sen mukaisia, että en itse usko niihin näihin perinteisiin ruokaympyröihin sun muihin. Ja mulla ei ole auttanut nämä perinteiset keinot. Ja sen takia niin kun on lähtenyt apua. Mä en ole saanut apua niin kun länsimaisilta lääkäreiltä. He ei ole ymmärtänyt niin kun tätä niin kun ihmistä kokonaisuutena. Ja se on niin kun saanut hakemaan sitä apua vaihtoehtoisista lähteistä. Ja enemmässä määrin niin kun monetkin ihmiset herää siihen pisteeseen elämässään, että eivät saa sitä apua siltä puolelta ja lähtevät hakemaan sitten toiselta puolelta, että luojan kiitos meillä ihmisillä, jotka tiedostetaan, että on näitä muitakin puolia, niin on semmoisia vaihtoehtoja, jos ei olisi meitä tämän alan toimijoita, niin ei saata sitä tietoisuutta leviämään myöskään näistä vaihtoehdoista, vaan ihminenhän on sitten niin kuin niiden keinojen uhrikin tietyllä tavalla, mitä liittyy niin kuin hänen kokemuspiiriinsä. Eli jos ei ole tietoa niin kuin terveellisestä ravinnosta, niin eihän sitä osaa niin kuin tehdä myöskään niitä terveellisiä valintoja. Jos ei ole tietoisuutta, niin ei ole myöskään niitä mahdollisuuksia valita, että se valinnan mahdollisuuskin, sitä ei oikeastaan ole siellä niin kuin ekotietoisuudessa sitä valinnan mahdollisuutta, ja en tiedä onko sitä niin kuin suoranaisesti niin kuin sen jälkeenkään, mutta tavallaan se niin kuin pienen itsen, erillisen itsen kontrolli-illuusio on niin kuin sulanut ja niin kuin asiat etenee semmoisessa virtauksessa, flowssa ja jatkuvassa muutoksessa, niin kuin me ollaan tässä elämässä, niin jatkuvassa muutoksessa. Mutta tämmöisiä pieniä niin kuin lisäyksiä, helposti voidaan asioita käsittää väärin, vaikka ollaan niin kuin loppujen lopuksi ihan samaa mieltä, mutta nämä väärinkäsitykset johtavat kaikenlaisiin väittelyihin. Niin ajattelin, että olisi hyvä täsmentää noita muutamia seikkoja, että periaatteessa me ei olla riippuvaisia yhtään mistään, kun mehän ollaan niin kuin yhtä kaiken kanssa, että ei siinä ole niin kuin varsinaisesti riippuvuudesta kysymys, mutta se riippuvuus on näennäistä niin kauan, kun me koetaan olevamme subjekti-objekti-suhteessa, eli minä ja muut. Ja siihen tämä niin kuin erillisyystietoisuus tietystikin liittyy, mutta ykseyden näkökulmasta ei ole sitä subjekti-objekti-suhdetta. Eli me voidaan olla samanaikaisesti vapaita ja samanaikaisesti vankeja niin sanotusti, jos käytetään vielä esimerkkejä tästä samanaikaisuudesta.
Mutta joo, ei näitä kannata jäädä sen kummemmin miettimään, jos joku juttu menee yli hilseen, mutta ehkä jokin kohta tässä videossa voi resonoida ja täsmennän tosiaan, että jos se pelko ohjaa tekemään terveellisempiä valintoja, niin ei sekään välttämättä ole huono asia. Ja mitä tulee sitten näihin terveellisimpiin riippuvuuksiin, totta kai voi mennä asiat, voi mennä yli, sä voit niin kuin tuupertua ja saada sydänkohtauksen lenkkipolulla, että terveellinen elämä ei niin kuin kenenkään kohdalla johda mihinkään ikuisen elämän ja voi sairastua vaikka kuinka yrittäisi elää terveellisesti ja elämää ei voi hallita ja ei ole mitään niin kuin semmoista absoluuttista totuutta eikä periaatteessa oikeaa tai väärääkään, on vaan erilaisia kokemuksia ja näkemyksiä asioista, mutta niin kuin kommentoja puhuu tasapainosta, että tasapaino on tärkeä, niin totta kai tasapaino on tärkeä, balanssi on tärkeä ja tasapaino liittyy myöskin tähän niin kuin kollektiiviseen viestiin, mitä meille niin kuin tässä hetkessä syötetään, että balanssi on tärkeä levätä ja palautua. Se on juurikin se feminiini-maskuliini tasapaino, mikä on tärkeää, että on riittävästi tekemistä, mutta on riittävästi myöskin sitä lepoa ja pysähtymistä. Ja mä kehotankin kaikkia tekemään niin, miten niin kun itsestä tuntuu hyvältä, että jos susta tuntuu, että sä tarvit enemmän lepoa ja pysähtymistä, niin lepää ja pysähdy enempi, jos tuntuu taas, että tarvitset enemmän liikuntaa, niin liiku enempi. Tai jos tuntuu, niin kuin tässä on kysymys energian purkamisesta, että energia haluaa niin kuin mennä molempiin suuntiin. Mä oon pitkään ollut pysähtyneisyyden tilassa itse, missä niin kuin on niitä aktiviteetteja ollut rajallisemmin. Niin sitten kun nyt on hyvässä energiassa ja paremmassa voinnissa, niin voi nautinnollisesti niin kuin tehdä niitä asioita, joista tykkää käyttää sen energian johonkin. Esimerkiksi kanavoimalla luovuuteen, niin kuin tässä juurikin teen kuvaamalla tätä videota. Mutta tuli mieleen siitä alkemisoinnin prosessista, kun puhuin, että miten ne meidän haasteet voi ollakin niitä meidän mahdollisuuksia. Niin jos puhutaan vaikka tästä syömishäiriöstä, kun syöminen on ollut yksi ongelma, tunne syöminen on ollut itselleni niin kuin lapsuuden selviytymiskeino, niin se on saanut myöskin niin kuin hakemaan paljon tietoa näistä asioista. Ja toisaalta kysymys on ollut myöskin rakkaudessa, sillä olen aina niin kuin rakastanut ruokaa ja ruoanlaihtoa ja se on ollut sellainen keino niin kuin ilmentää luovuutta, eli kanava omalle luovuudelle. Niin tästä on juurikin kysymys niin kuin siinä alkemisoinnin prosessissa, kun joku ihminen, joka on aivan rapakunnossa, päättää tehdä elämänmuutoksen ja muuttaa ruokavaliotaan ja hänestä tulee sitten kokonaan uusi ihminen, terve ihminen ja hän saa siitä ihan niin kuin semmoisen elämän tehtävän itselleen. Niin tässä on juurikin kysymys tämmöisen ongelmaisen syömisen niin kuin alkemisoinnista niin kuin elämän tehtäväksi, että toimii sitten tämmöisenä ruokainspiraattorina. Tai toinen ongelma, mikä voi olla sitten niin kuin tämmöiset toistuvat sydän, surut tai hylkäämisen kokemukset, niin tämmöinen ihminen sitten niin kuin etsii tietoa ihmissuhteista ja sydämen parantamiseen liittyen ja sitten kaiken tietonsa ja löytämiensä ratkaisujen perusteella voi alkaa sitten opastamaan muitakin näissä sydämen asioissa. Esimerkiksi tai joku parantaa itsensä uupumuksesta energiahoitojen ja yrttien avulla ja päättää sitten auttaa muitakin parantamaan itseään niin kuin uupumuksesta tai luomaan yritystä tai mitä tahansa. Nämähän on hyvin suosittuja nykypäivänä nämä
henkilökohtaiset valmennukset, ja sen takia olen myös tehnyt itse oman henkilökohtaisen valmennusohjelman, jonka avulla pyrin sitten auttamaan tukemaan niitä ihmisiä, jotka haluavat sellaista elämänmuutosta, jota itse on käynyt läpi omassa elämässään. Eli miten löydetään se elämän tehtävä ja sydämen ääni ja niin edespäin ja niin edespäin. Joo, tässä pieni lisäbonusvideo kakkonen. Ei muuta kuin ihanaa kevättä ja kesän odotusta sinne. Hei hei!